Näytelmä kertoo Suomesta yllättäen. Koko idea lähti siitä, että haluttiin tehdä tämmöinen matka tavallaan tämän Suomen 100-vuotishistorian ajalta, mutta itse asiassa sitten me lähdettiinkin kääntää sitä enemmän siihen suuntaan, että mitä tästä eteenpäin. Katsotaan enemmän ehkä tulevaisuuteen kuin sinne taaksepäin. Katsotaan uutta Suomea. Me ollaan mietitty, että mikä tämä koko näytelmän tyylilaji on. Ihan tiiviimmillään sen voi kiteyttää siihen, että se olisi uutta kotimaista musiikkiteatteria. Uutta kotimaista musiikkiteatteria, mutta sitten nämä kohtaukset on vaihtelee niin kuin tyylilajeltaan hyvinkin erilaisiksi keskenään, koska siellä on otteita ihan suoraan Kalevalasta, siellä on Yrjö Jylhän yksi runo, sitten on toisaalta hyvinkin karnevalistinen poliittinen parodia, eli jokaiseen kohtaukseen on tietyllä tapaa niin kuin oma tyylilajinsa. Elättäjä, maamman, maion antajani. Kun ne käsket piilemään, kun ne käsket ja kehoitat, aivan on surma sun eessä. Roolihenkilöt on aluksi lähti oikeastaan siitä, että mä vedin maahanmuuttajille sellaisia ilmaisupajoja ja haastattelin heitä, osaa heistä, semmoista reilu 30 henkilöä ja sieltä lähti syntymään sitten repliikkejä ja sitä kautta rooleja. Luettiin lehtiä, kaiken näköisiä artikkeleita, mistä syntyi sitten, tuli henkilöitä sitten tähän näytelmään. Meillä on näkökulma nuorison kannalta, meillä on näkökulma parisuhteen kannalta, meillä on näkökulma politiikkaan, miten sitä hoidetaan Suomessa. Meillä on maahanmuuttajien näkökulmaa, meillä on kritiikkiä vanhusten hoidosta. Millaisia on ollut meidän sodat tai miten meidän sodat rinnastuu maailman erilaisten sotien, myöskin niiden sotien kanssa, mitä käydään nyt, niin niiden rinnalle. Suomi sataa ja tuulee, niin tämä ei ole mikään semmoinen juoninäytelmä ikään kuin, että tästä lähdetään ja näin nämä ihmiset kehittyy, vaan se on episodeja suomalaisuudesta. Erilaisista ihmisistä, niin ne on semmoisia, että mun hahmoni aika näyttämällä voi olla vaikka 3 minuuttia. Ja mun täytyy siinä ajassa luoda joku mielikuva siitä, minkä tyyppinen tää on ja mitä tälle on tapahtunut. Seitsemän henkeä näyttelee 46 eri henkeä. Se olisi aika hassu ajatus, että meillä olisi joka rooliin oma näyttelijä just sen takia, että sit kun tässä on ihan semmoisia pikkurooleja todella nopealla tahdilla vaihtuu, niin et olisi vaan niinku semmoinen yksi käynti ja sitten ei sen jälkeen mitään, niin se olisi näyttelijälle hirveän tylsää. Ja se on hyvin tavallista, että näyttelijä tekee monta eri hahmoa samassa näytelmässä. Kun lähtee mielikuvitus liikkeelle, niin sit sä haluat, tai mä haluan ainakin nähdä ensimmäisenä, että mitä puvustaja on ajatellut. Se on tosi iso asia, kun lähtee hahmoja rakentamaan. En mä tiedä, kun ne käsken ja kehoitan. Mä oon aina niin kuin suhteessa muihin. Et tietenkin nämä kaikki siellä pohjalla, mutta sitten se rupeaa rakentumaan vasta suhteessa muihin. Ja ei saa unohtaa sitä, mitä ohjaaja on. Se on aika paha paikka, jos ajattelee, että mä nyt kyllä rakensin tämän näin, että vaikka ohjaaja sanoo mitä, niin mä tuun tekemään tämän näin. Siihen niin kuin mun ohjaajan työhöni vaikuttaa tietenkin hyvin paljon myöskin koreografi Ari Nummisen valitsema tyylilaji siihen, mitä me yhdessä päätetään. Voin sanoa, että tietenkin pyrin luomaan siitä kokonaisuuden niin, että se kaikki edustaa, niin kuin, se ei ole sillisalaatti, vaan että se olisi kokonaisuus, mutta siellä sisällä voi olla kyllä hyvinkin erilaisia kohtauksia, erilaisia tyylilajeja. Ei ole mitenkään perinteinen näytelmä, että siinä mielessä hyvinkin virkistävä katselmus on todennäköisesti tulossa.